Tässä matkan lähtetään kansan lempiraketin. Pikku Einsteinin tietenkin. Tulehtaan sä mukaan tutkimaan. Pikku Einsteinin mukaan sutsaan. Siis matkan minut alkaa lähtöläskentään. Viis, nel, kon, kaks, yks. Raketin nyt nostaan huippaan nopeaan. Tässä matkan lähtetään kansan lämpi raketiin. Pikku Einsteinin tietenkin. Mukaantuu sä hurjan sekailun. Pikku Einsteinin tietenkin. Mukaan sä myös tietenkin.